Tää nyt. Käänny. Nyt on Eli yhtä keppiä. Voisi sanoa tuolla, että kaikki tuijottaa tuota, mutta miettii vaan tänään Jurri. Jos sillä on lyhyt jalka. Jos sillä on lyhyt jalka ja tää kääntyykin vaan noin. Se ei siirry yhtään. Nyt menee mukaan. Nyt se menee tonne. Hei, näyttää. Ei ne kaulaakaan pois. Ne kasvo häntä. Miksei? Peruuttaa pois. Petteri Punakoinen on jumaleisen lentää. Mitä sun pitää kysyä? Eikä se onkin siinä.